Hän ei tuntenut kyseistä rouvaa. Silti hän käytti viikonloppunsa remontoidakseen tämän talon ilmaiseksi. Työmaalla hänelle naurettiin päin naamaa. Sanottiin, että hän oli naiivi, että hän teki töitä ilmaiseksi, mutta kukaan ei tiennyt, mitä hän oli kuullut tuon talon sisällä. Tuon ikärouvan pojalla oli suunnitelma, josta tämä ei tiennyt mitään. Ja jos Aatu ei olisi ollut oikeassa paikassa oikeaan aikaan, hän olisi menettänyt kaiken, mitä oli jäljellä miehestä, jota hän oli rakastanut koko elämänsä. Sitä, mitä tämä raksatyömies seuraavaksi teki, kukaan ei odottanut, ei poika eikä rouva. Jos haluat nähdä oikeuden toteutuvan, paina tykkää nappia nyt, sillä tämä video muistuttaa sinua siitä, että hyviä ihmisiä on yhä olemassa ja se ansaitsee tulla jaetuksi. Aatu oli 41-vuotias ja eli sellaista elämää, joka jää huomaamatta. Ei siksi, että se olisi ollut merkityksetöntä, vaan koska hänen ympärillään olevat ihmiset olivat aikoja sitten päättäneet, ettei hän ansainnut huomiota. Hän oli ollut raksatyömies 17-vuotiaasta asti ja kantoi selässään enemmän kuin betonia ja tiiliä. Hän kantoi vuosien hiljaisuutta, myöhässä maksettuja palkkoja ja muiden pilkkaa. Työnantajan nimi oli Klaus, pienen rakennusliikkeen omistaja Etelä-Pohjanmaalla. Klaus oli sellainen mies, joka tiesi tarkalleen, minkä arvoinen kukin työntekijä oli, ja kohteli kaikkia, kuin he olisivat olleet arvottomia. Aatun kohdalla tämä oli vielä selvempää. 8 vuotta työtä ilman kunnon sopimusta, 8 vuotta ilman etuuksia, ilman arvostusta, ilman yhtäkään elettä, joka olisi sanonut, sinulla on täällä merkitystä. Aatu ei valittanut, ei siksi, ettei olisi tiennyt vääryydestä, vaan koska oli oppinut, että valittaminen maksoi työpaikan. Ja työpaikka oli se, mikä piti sähkölaskut maksettuna ja jääkaapin täynnä, joten hän saapui ajoissa, teki työnsä hyvin ja lähti hiljaa pois. Eräänä maaliskuun iltapäivänä, kävellessään kotiin työmaalta, hän kulki vanhojen talojen reunustamaa hiljaista katua. Ääni pysäytti hänet, kuiva muovin narsahdus. Kun hän katsoi sivuun, hän näki raollaan olevan portin takana iäkkään rouvan muovijakkaralla, kurottelemassa käsiään kohti seinästä irronnutta sadevesikourua. Hän astui sisään vaistonvaraisesti ja tarttui jakkaran jalkoihin molemmin käsin ennen kuin kaikki sortui. Rouva kiljaisi säikähdyksestä, tarrautui seinään ja jäi sitten seisomaan hengittäen syvään, katsellen tuota tuntematonta miestä, joka oli ilmestynyt tyhjästä. Oho, siinä ja siinä vai mitä, hän sanoi äänellä, joka yritti olla varma, mutta värisi hieman. Siinä ja siinä. Aatu nyökkäsi ja laski jakkaran varovasti maahan. Hänen nimensä oli rouva Beatriina, 72 vuotta, ollut leskenä 9 vuotta, eläkeläinen pienellä eläkkeellä. Talo oli pieni, kaksio ja ahdas piha, ja se oli rapistumassa sisältä niiden asioiden hiljaisella kärsivällisyydellä, joita kukaan ei ehdi korjata ajoissa. Kosteusvaurioita, kylpyhuoneessa rikkoutunut putki, joka oli tulvinut lattialle 2 kuukautta sitten, eikä sitä ollut koskaan kunnolla korjattu. Seinissä kosteus nousi hitaasti, tummentaen rappausta ja irrottaen maalia suurina suikaleina. Aatu huomasi kaiken alle 5 minuutissa. Se oli ammattilaisen silmä. Sitä ei opi sammuttamaan. Juodessaan rouvan tarjoamaa vesilasillista keittiön pöydän ääressä, hän kuuli tarinan. Aviomies herra Arnaldo oli luvannut remontoida talon vuosien ajan. Hän oli tehnyt töitä elämänsä viimeiseen päivään asti. Hän kuoli aivoverenvuotoon, remonttilista yhä mielessään. 2 lasta asuivat muualla, toinen Tampereella, toinen Helsingissä. He soittivat juhlapäivinä, eivät tulleet käymään. Olen kerännyt materiaaleja hitaasti, hän sanoi. Nousi ja avasi takaoven pihalle. Aatu meni ovelle ja katsoi. Siellä, huolellisesti pressulla peitettynä, oli pinotiiliä, kynällä merkittyjä sementtisäkkejä, koon mukaan lajiteltuja kattotiiliä, 2 vuotta eläkettä muutettuna rakennustarvikkeiksi, järjesteltynä sen kurinalaisuudella, joka on oppinut luottamaan vain itseensä. Työvoimasta on pulaa, hän sanoi ilman draamaa, ja työvoima maksaa sen, mitä minulla ei ole. Aatu jäi tuijottamaan pressua hetkeksi. Hän mietti sanovansa tuntevansa jonkun. Hän mietti ehdottavansa halvempaa palvelua. Lopulta hän ei sanonut mitään niistä. Lauantaina tulen, hän sanoi. Rouva katsoi häntä vilpittömän epäluuloisesti. Kuinka paljon se maksaa? En ota mitään. Sen jälkeen seurannut hiljaisuus oli sellaista, joka vaatii aikaa tullakseen vastatuksi. Rouva meni tiskialtaalle, pesi kuppinsa ja sanoi kääntymättä, teen lounasta. Klausin työmaalla,
Kun Aatu mainitsi käyttävänsä viikonloput leskirouvan auttamiseen ilmaiseksi, reaktio oli välitön. Ensin kuului työnjohtaja Thagon nauru, joka pysäytti hallin kuin hyvälle vitsille nauretaan. Sitten muut yhtyivät siihen helpolla solidaarisuudella, jota ihmiset tuntevat nauraessaan, etteivät itse joutuisi kohteeksi. Menet tekemään viikonloppuna töitä ilmaiseksi ja maksat vielä omat kulusi, joku sanoi. Tuo on erilainen vai mitä? Ei. Ja lauseessa oli se sävy, joka ei ollut kehu. Klaus ei nauranut, hän sanoi vain nostamatta katsettaan paperista, jonka allekirjoitti, en halua selityksiä väsymyksestä maanantaina. Aatu ei vastannut. Hän otti eväsrasiansa, söi ja palasi töihin. Seuraavana lauantaina hän oli rouva Beatriinan ovella kello 7,3 työkalupakki olallaan. Remontti alkoi katosta, joka oli kiireellisin. Aatu kiipesi ylös, arvioi tilanteen, ja löytämänsä oli pahempaa kuin alhaalta näytti. 3 lahonnutta kattotuolia, 2 rikkinäistä tiiltä, huonosti asetellut kourut ja 1 kokonainen sadevesikouru, joka oli kääntynyt ylösalaisin, ohjaten veden sisään eikä ulos. Hän laskeutui alas, katsoi pressun alla olevaa listaa ja huomasi, että rouva Beatriina oli ostanut juuri sen, mitä tarvittiin, ilman hukkaa, ilman virheitä. Rouva ei ymmärtänyt rakentamisesta, mutta hän ymmärsi järjestystä. Mistä te tiesitte, mitä ostaa? Hän kysyi. Mieheni jätti listan. Hän vastasi ottaen taitellun paperin keittiön hyllyllä olevasta muistikirjasta. Olen vain ostanut sitä mukaan, kun rahaa on ollut. Aatu katsoi listaa. Käsiala oli miehen, joka oli viettänyt vuosia ajatellen tätä remonttia. Kaikki oli siinä, mittoineen, määrineen, sivuhuomautuksineen, jotka vain joku, joka tunsi talon kuin omat taskunsa, olisi voinut kirjoittaa. Hän taittoi paperin, palautti sen ja meni töihin ilman puheita. Päivä kului sen hyvällä rytmillä, kun tekee jotain, millä on merkitystä. Rouva valmisti lounaan Klo 11 ja koputti lusikalla pihan seinään. He söivät yhdessä keittiön pienessä pöydässä, ja hän kertoi Arnaldosta, siitä kuinka tämä tykkäsi istua pihalla päivän päätteeksi, kuinka hänellä oli tapa korjata mitä tahansa käsillä olevilla välineillä, kuinka häntä oli ikävä tavalla, jota ei osannut kunnolla kuvata. Aatu kuunteli lopettamatta syömistä. Se oli sellaista hiljaisuutta, jota ei tarvinnut täyttää. Sellaista oli 4 lauantaita, rauhallisia, tuottavia, lounaineen keskellä ja kahveineen lopuksi. Talo alkoi saada muotoaan hitaasti, ja sen myötä jotain vahvistui siellä. Ei varsinaisesti ystävyys, mutta jotain sitä lähellä olevaa, sellaista luottamusta, joka syntyy ihmisten välille, jotka tekevät todella töitä yhdessä. 5. lauantaina kaikki muuttui. Aatu oli takapihalla irrottamassa vanhaa rappausta seinästä, kun hän kuuli pitkän torven tööttäyksen talon edessä. Sitten hän kuuli rouva Beatriinan äänen, erilaisena, korkeampana, iloisempana, sellaisella värinällä, jota ihminen tuntee odotettuaan jotain liian kauan. Hän meni ikkunaan ja näki portilla pysähtyneen auton. Kuljettajan paikalta nousi mies, ja hänen vierellään, tummaa salkkua kantaen, oli toinen mies, jota Aatu ei tuntenut, mutta jolla oli tapa katsoa taloa, jonka hän tunsi hyvin. Se oli tapa, jolla kiinteistöä arvioidaan. Poika nimeltä Klaus, ei se työnantaja, vaan poika, oli 40 paikkeilla, hyvin pukeutunut, sellaisella hymyllä, joka vaikutti harjoitellulta peilin edessä ennen kotoa lähtöä. Hän halasi äitiään portilla tarpeeksi tiukasti näyttääkseen aidolta, mutta tarpeeksi nopeasti osoittaakseen, että hänellä oli kiire. Rouva Beatriina ei huomannut mitään tästä. Hän oli säteilevä. Aatu jäi takakäytävälle. Hänen paikkansa ei ollut mennä sisään olohuoneeseen, kun perhe oli siellä. Hän palasi seinän ääreen, mutta jätti ikkunan raolleen, sillä maaliskuun aurinko oli lämmin. Salkkumies oli nimeltään Geraldo. Niin Klaus sanoi esitellessään hänet nopeasti. Ystävä, joka ymmärtää remontista, oli selitys. Rouva Beatriina nyökkäsi, liian onnellisena pojan läsnäolosta kysyäkseen mitään. Hän tarjosi kahvia. Klaus sanoi, ettei tarvitse, että he halusivat vain käydä nopeasti katsomassa taloa nähdäkseen, missä mennään. Aatu kuuli heidän askeleensa käytävällä, kuuli makuuhuoneen oven aukeavan, kuuli Geraldon kommentoivan huonekorkeutta, käytävän leveyttä, sivuikkunaa, johon ilta-aurinko paistoi. Ne olivat liian teknisiä huomioita jollekulle, joka oli esitelty ystävänä. Sitten askeleet suuntasivat pihalle. Aatu pysähtyi. Sitä ei nähnyt, mutta sen kuuli. Ja se, mitä hän kuuli, oli Geraldo puhumassa tontin pinta-alasta, kulmasta,
liikerakennusoikeudesta, joka oli hyväksytty kyseiselle kadulle viime kuukausina. Hän puhui luonnollisuudella ihmisen, joka oli tutkinut kyseisen osoitteen ennen saapumistaan. Klaus kysyi aikataulusta. Geraldo sanoi, että tarjous oli yhä voimassa, että ostaja odotti vain vahvistusta. Sitten hän laski ääntään, muttei tarpeeksi. Täytyy vain hoitaa rouvan tilanne. Klaus vastasi vielä hiljempaa, mutta talo oli pieni ja seinät ohuet. Hänen ei tarvitse tietää kaikesta vielä. Kun aika on, selitämme sen tavalla, jolla hän ymmärtää sen olevan parasta kaikille. Aatu seisoi paikallaan lasta kädessään. Hän ei liikahtanut. Hän jäi siihen hetkeksi, jota ei osannut mitata. Kuunnellen askeleiden palaavan olohuoneeseen, kuunnellen Klausin kysyvän äidiltään, oliko tämä huomannut kadun vilkastuneen viime aikoina. Rouva Beatriina sanoi kyllä, että oli pitänyt aluetta vilkkaampana. Hän sanoi sen tyytyväisenä, kuin joku, joka näkee asuinpaikkansa arvon nousevan. Hänellä ei ollut mitenkään mahdollista tietää, että juuri sitä poika käytti argumenttina saadakseen hänet pois sieltä. Kun Klaus sanoi, että piti mennä, että oli menoja, mutta palaisi pian, hän saattoi pojan portille. Hän jäi vilkuttamaan auton kääntyessä kulman taakse. Sitten hän meni sisään, palasi keittiöön ja alkoi laittaa talteen kakkua, jonka oli tehnyt aamulla poikansa varten. Kakkua, johon Klaus ei ollut edes koskenut. Hän ei ole käynyt pitkään aikaan, hän sanoi kääntämättä kasvojaan Aatua kohti, joka oli ilmestynyt keittiön ovelle. Olen onnellinen, kun hän käy. Aatu ei vastannut. Rouva ei odottanut vastausta. Se oli sellaista puhetta, jota ihmiset sanovat ääneen itselleen vain kuullakseen sen. Hän otti kupillisen kahvia, jonka rouva oli jättänyt liedelle, ja joi sen seisten katsellen ikkunasta pihalle. Materiaalit olivat yhä siellä pressun alla. Sementtisäkit, jotka hän oli ostanut hitaasti, kuukausi kerrallaan, eläkkeestään, koon mukaan lajitellut tiilet, listamiehen käsialalla, kaikki se remontoidakseen talon, jonka poika oli jo päättänyt myydä. Aatu joi kahvin loppuun, pesi kupin ja palasi töihin sanomatta sanaakaan. Tuona viikkona hän oli hiljaisempi kuin tavallisesti. Klausin työmaalla työnantaja oli muissa maailmoissa. Tago kysyi kahdesti, oliko kaikki hyvin. Hän sanoi, että oli. Ei ollut. Ongelma oli yksinkertainen nähdä, mutta monimutkainen ratkaista. Aatu oli muukalainen, joka oli tullut naisen elämään hetken mielijohteesta eräänä päivänä. Hänellä ei ollut laillista yhteyttä, ei yhteistä perhettä, ei mitään velvollisuutta mihinkään tuosta. Hän olisi voinut lopettaa remontin, lähteä ja antaa perheen hoitaa omat ongelmansa tavalla, jolla perheet hoitavat tai jättävät hoitamatta. Mutta joka kerta kun tämä logiikka tuntui järkevältä, mieleen tuli kuva rouva Beatriinasta portilla, vilkuttamassa pojan lähtiessä, hymyillen, tietämättä mitään. Oli ero siinä, oliko jokin oma ongelma vai teeskennellä, ettei ollut nähnyt mitään. Ja Aatu, kuinka hiljainen olikin, ei ollut koskaan pystynyt siihen jälkimmäiseen. Seuraavana lauantaina hän saapui tavalliseen aikaan. Rouvalla oli kahvi valmiina. Hän istui, katsoi pöytään ja piti hetken kootakseen sanansa mielessään ennen kuin puhui. Rouva Beatriina, minun täytyy kertoa teille jotain. Rouva lakkasi touhuamasta lieden ääressä, kääntyi hitaasti, katsoi häntä sillä rauhallisella huomiolla, joka on elänyt tarpeeksi kauan tietääkseen, milloin tällainen lause edeltää jotain vaikeaa. Voitte puhua, hän sanoi, ja istui pöydän ääreen. Aatu kertoi kaiken hitaasti, ilman draamaa, alusta loppuun. Mitä hän oli kuullut pihalla? Mitä Geraldo oli sanonut pinta-aloista ja tarjouksista? Mitä Klaus oli sanonut siitä, ettei kertonut hänelle vielä? Hän ei lisännyt mitään, ei poistanut mitään, kertoi vain sen, mitä oli kuullut, tavalla, jolla oli kuullut. Rouva Beatriina kuunteli hiljaa, kädet kupin ympärillä, keskeyttämättä kertaakaan. Kun hän lopetti, hän jäi tuijottamaan pöytää pitkäksi aikaa. Sitten hän sanoi matalalla ja varmalla äänellä, minun piti tietää tämä, mutta tietäminen ja uskominen ovat eri asioita, kun kyse on omasta pojasta. Samana iltapäivänä hän otti puhelimen ja soitti Klausille, ja se, mitä Klaus vastasi, oli niin rauhallista, niin harkittua, että hetken jopa Aatu, istuen pöydän toisella puolella, epäili mitä oli omin korvin kuullut. Klaus vastasi toisella soitolla. Hän tuntui odottavan. Rouva Beatriina oli suora, sanoi tarvitsevansa keskustella vierailusta, miehestä, joka oli tullut mukaan, siitä mitä Aatu oli kuullut pihalla. Hänen äänensä oli varma, mutta siellä oli aukko.
Äidin aukko, joka halusi vielä uskoa tulkinneensa väärin. Klaus antoi hänen lopettaa. Sitten hän puhui rauhallisesti, kuin jokainen sana olisi ollut harjoiteltu. Hän sanoi, että Geraldo oli välittäjä, joka teki rutiiniarvioita alueella, että hän itse oli pyytänyt vierailua, koska oli huolissaan äidin omaisuuden arvosta tulevaa perunkirjoitusta varten. Ei siinä ole mitään pahaa, äiti. Sitä jokainen vastuullinen poika tekisi. Hän sanoi, että keskustelu pinta-aloista ja liikerakennusoikeudesta oli teknistä, niin kuin välittäjät puhuvat, ilman mitään taka-ajatuksia. Ja sitten, liian sujuvalla käännöksellä, sanoi olevansa surullinen siitä, että muukalainen, joka oli tullut hänen elämäänsä pyytämättä, oli saanut kylvettyä epäluottamusta äidin ja pojan välille. Tuo mies, äiti, et edes tiedä, kuka hän todella on. Hän tuli taloosi, on siellä joka lauantai ja nyt hän kertoo sinulle satuja. Eikö se mielestäsi ole outoa? Rouva Beatriina vaikeni. Aatu, istuen pöydän toisella puolella, katsoi puupintaa liikahtamatta. Rouva lopetti puhelun ilman johtopäätöstä. Hän jäi pitämään puhelinta kädessään hetkeksi, tuijottaen seinää. Sitten hän katsoi Aatua ilmeellä, jota tämä ei osannut kunnolla tulkita. Se ei ollut epäluottamusta, mutta ei varmuuttakaan. Hän sanoi, että sinä keksit. Rouva sanoi sen yksinkertaisesti, syyttämättä. Tiedän, Aatu vastasi. Keksitkö? En. Hän jäi katsomaan häntä hetkeksi. Sitten nousi, meni liedelle ja alkoi valmistella lounasta ilman lisäsanoja aiheesta. Aatu palasi töihin, mutta jokin oli muuttunut keittiön ilmassa. Seuraavina päivinä rouva Beatriina oli hiljaisempi. Ei kylmä, ei epäluuloinen, kantoi vain painoa, jota ei tiennyt mihin laittaa. Aatu huomasi sen yksityiskohdista. Muistikirja pysyi pitempään suljettuna. Häneltä meni kauemmin kutsua lounaalle. Keskustelujen välissä oli taukoja, joita aiemmin ei ollut. Hän ymmärsi. Oli vaikea saada tuollaisen kokoluokan tietoa pojasta ja yksinkertaisesti nielaista se. Ihmisen mieli menee edestakaisin, etsii toista selitystä, yrittää löytää vähemmän kovan version tarinasta. Se oli inhimillistä. Se oli mitä kuka tahansa äiti tekisi. Ongelma oli, että samalla kun hän pähkäili, Klaus ei pysynyt paikallaan. Keskiviikkona tuolla viikolla Aatu oli menossa kadulla työmaalle, kun hän näki pojan auton pysäköitynä rouva Beatriinan talon eteen. Keskellä viikkoa, ilman varoitusta, hän pysähtyi jalkakäytävälle sekunniksi, katsoi kelloaan ja jatkoi kävelyä. Ei ollut aika saapua pyytämättä, mutta tuo kuva jäi hänen mieleensä koko päiväksi. Lauantaina, kun hän saapui, rouva Beatriina oli rauhallisempi. Hän sanoi Klausin käyneen kahvilla, että he olivat keskustelleet, että pojalla oli kaikki hyvin. Hän sanoi sen huolella kuin ihminen, joka yrittää päättää asian. Aatu antoi sen päättyä, tarjoili kahvia, otti työkalut ja meni töihin. Hän oli rappaamassa makuuhuoneen seinää, kun hän kuuli portin ja askeleita käytävällä. Klaus ilmestyi makuuhuoneen ovelle koputtamatta, kuin joku, joka astuu paikkaan, jonka kokee jo omakseen. Voinko puhua kanssasi? Hän sanoi äänellä, joka ei ollut kysymys. Aatu laskeutui tikkailta, pyyhki kädet rättiin ja odotti. Klaus sulki ovea osittain, jäi seisomaan, hyvin sijoittuen Aatun ja uloskäynnin väliin, ja puhui hiljaa, ettei äiti kuulisi. Hän sanoi ymmärtävänsä, että Aatulla oli hyvät aikomukset, että oli kaunista jonkun auttaa ikääntynyttä rouvaa, mutta että äiti oli iäkäs nainen ja meni hämilleen suuresta määrästä tietoa, että kiinteistötekniset keskustelut eivät olleet asia hänelle, että parasta mitä Aatu voisi tehdä, oli lopettaa remontti, ottaa ansaitsemansa kiitos ja jättää perheen asiat perheelle. Hän sanoi kaiken tämän pehmeällä äänellä, hymy paikoillaan, kämmenet avoinna, elehtien rauhallisesti. Aatu kuunteli loppuun asti, sitten kysyi, tietääkö rouva, että olette täällä puhumassa minulle? Klaus räpäytti silmiään. Mitä? Äitini. Tietääkö hän, että tulit tänne sanomaan tämän minulle? Lyhyt tauko. Häntä ei tarvinnut häiritä tällä, Aatu sanoi, ja nousi takaisin tikkaille. Klaus jäi paikalleen hetkeksi, tietämättä miten reagoida vastaukseen, joka ei ollut vastakkainasettelu, mutta ei myöskään alistuminen. Sitten hän lähti huoneesta ilman lisäsanoja. Aatu kuuli keskustelun olohuoneessa, pojan pehmeän äänen, äidin yksitavuiset vastaukset, kuuli portin sulkeutuvan, jatkoi työskentelyä. Mutta seuraavana viikkona, kun hän saapui lauantaina, rouva Beatriinalla oli erilainen ilme, sulkeutuneempi, vähemmän muistikirjaa,
vähemmän tarinoita, vähemmän kahvin juontia pitkälle iltapäivään. Jotain oli istutettu sinne viikon aikana, epäilys, nielaisuohjeistus, keskustelu, jota hän ei ollut kuullut. Ja sitten, toisella viikolla sen jälkeen, Klaus palasi, tällä kertaa salkku kainalossaan ja paperisen sisällä. Hän istui keittiön pöydän ääreen äidin kanssa, otti tätä kädestä, puhui sillä huolestuneen pojan pehmeällä äänellä. Hän sanoi, että se oli vain muodollisuus, ettei se velvoittanut mihinkään, että se oli vain äitiä varten tietää talon arvo, että jokainen päätös olisi aina hänen. Hän työnsi paperin äidin suuntaan, asetti kynän päälle. Rouva Beatriina katsoi paperia, otti kynän. Aatu oli käytävällä 2 metrin päässä, ja tällä kertaa ei ollut mahdollista pysyä paikallaan. Rouva Beatriina, ennen kuin allekirjoitatte, voisitteko antaa minun katsoa tuota paperia? Ääni tuli rauhallisena, varmana, mutta huutamatta, ilman draamaa. Sellaista ääntä, jota Aatu käytti työmaalla, kun piti pysäyttää koko tiimi ilman sekaannusta. Rouva Beatriina nosti katseensa paperista. Klaus kääntyi käytävään ilmeellä, joka muuttui liian nopeasti ollakseen luonnollinen. Ensin yllätys, sitten kontrolli, sitten se hymy, jota hän aina tavoitteli näyttääkseen järkevältä. Tämä on perheasia, hän sanoi. On. Aatu nyökkäsi astuen keittiön hitain askelin, mutta rouva pyysi minua auttamaan talon asiakirjojen kanssa. Se ei ollut totta. Rouva Beatriina ei ollut pyytänyt mitään sellaista, mutta hän ei väittänyt vastaan. Hän jäi katsomaan molempia miehiä hiljaa, kynä yhä kädessään. Klaus avasi suunsa puhuakseen, mutta Aatu oli jo tullut pöydän luo ja ottanut paperin varovasti, kuin ottaisi jotain, joka voi rikkoutua. Hän luki hitaasti, rivi riviltä, kiirehtimättä, sillä miehen tarkkaavaisuudella, joka on tottunut tarkistamaan mitat ennen leikkaamista. Asiakirja ei ollut arvio, se oli valtuutus kiinteistön välitykseen Klausin nimellä äidin laillisena edustajana, valtuudet neuvotella, ottaa vastaan tarjouksia ja viedä eteenpäin myynti äidin nimissä, kirjoitettuna yksinkertaisilla sanoilla pinnalla ja valtavilla seurauksilla alla. Aatu laski paperin takaisin pöydälle, ei palauttanut kynää. Tämä asiakirja ei ole se, mitä hän sanoi sen olevan, hän sanoi katsoen rouva Beatriinaa. Se, mitä seurasi, oli kuin olisi nähnyt naamion liukuvan hitaasti pois. Klaus menetti hymynsä ensin, sitten pehmeän äänensä. Hän sanoi, ettei Aatulla ollut mitään auktoriteettia siellä, että hän oli palkattu raksatyömies, joka oli sekaantunut mihin ei ollut pyydetty, että äiti oli iäkäs rouva, joka tarvitsi perheen ohjausta eikä muukalaista, joka oli ilmestynyt tyhjästä aikomuksilla, joita kukaan ei tiennyt. Jokainen lause kovempi kuin edellinen, crescendona, joka paljasti pala palalta, mitä oli kaiken tuon huolestuneen pojan pehmeän äänen alla. Rouva Beatriina kuunteli kaiken, piti silmänsä pojassa tämän puhuessa, ei keskeyttänyt. Ei puolustanut Aatua, ei hyökännyt pojan kimppuun, vain kuunteli sillä rauhallisella huomiolla, joka tallentaa jokaisen sanan ajateltavaksi myöhemmin. Kun Klaus lopetti, keittiön hiljaisuus oli raskas. Hän katsoi paperia, sitten kynää, joka oli yhä Aatun kädessä, sitten poikaansa. Klaus, hän sanoi matalalla ja erittäin rauhallisella äänellä. Luulen, että on parasta, että nähdet. Hän jäi paikalleen sekunniksi, kuin lause ei olisi kunnolla perillä. Sitten hän otti salkun, taittoi paperin, laittoi kaiken talteen kiirehtimättä ja meni portille. Hän lähti hyvästelemättä. Portti sulkeutui riittävällä voimalla kuuluakseen, muttei tarpeeksi lujaa, jotta häntä olisi kutsuttu takaisin. Rouva Beatriina istui pöydän ääressä hetken. Sen jälkeen, kun auto katosi kadulle, Aatu jäi seisomaan käytävälle tietämättä, pitäisikö puhua vai lähteä. Sitten rouva nousi, meni hyllylle, otti muistikirjan, avasi tyhjälle sivulle. Kerro minulle uudestaan, mitä tuossa paperissa luki. Haluan kirjoittaa kaiken ylös. Aatu veti tuolin ja istui. Hän kirjoitti kaiken ylös tutulla pikkutarkalla käsialallaan. Asiakirjan nimi, mitä se valtuutti, mitä se käytännössä tarkoitti. Aatu selitti hitaasti, ilman lakitekstiä, tavalla jolla selittäisi kenelle tahansa, joka tarvitsi ymmärtää tärkeän asian ilman kiertelyä. Hän kuunteli, kirjoitti ylös, kysyi, kun ei ymmärtänyt. Kun hän lopetti, hän sulki muistikirjan, laittoi kynän sisään ja jäi katsomaan kantta hetkeksi. Minun täytyy puhua jonkun kanssa, joka ymmärtää tätä, hän sanoi. Tiedän erään paikan, Aatu vastasi. Seuraavalla viikolla, tiistai-aamuna,
He menivät yhdessä oikeusaputoimistoon kaupungin keskustassa. Pieni huone, muovituolit eteisessä, seinällä juliste ikääntyneiden oikeuksista. Rouva Beatriina otti muistikirjan mukaan. Aatu toi numeron, jonka oli kirjoittanut taiteltuun paperilappuun taskussaan. Asianajaja, joka heitä palveli, oli nimeltään Sandra, nuori ja suora, sellaisella huomiolla, joka ei tarvinnut muodollisuuksia ollakseen kunnioittava. Hän kuunteli kaiken, luki muistikirjan merkinnät, teki muutamia lyhyitä ja objektiivisia kysymyksiä, sitten sulki muistion ja oli yhtä suora. Niin kauan kuin rouva on elossa ja kunnossa, millään sopimuksella tästä kiinteistöstä ei ole pätevyyttä ilman henkilökohtaista allekirjoitustanne. Tämä asiakirja, jonka yrititte saada rouvan allekirjoittamaan, olisi antanut pojallenne vallan toimia ikään kuin hän olisi te, mutta hän ei allekirjoittanut, joten se ei ole arvoinen mitään. Rouva Beatriina kuunteli, oli hiljaa hetken. Talo on minun, hän sanoi enemmän itselleen kuin asianajajalle. Talo on teidän, Sandra vahvisti, ja pysyy sellaisena niin kauan kuin haluatte. Paluumatkalla molemmat kävelivät hiljaa pätkän matkaa. Aatu kulki rinnalla, askelen takana, kuten aina teki ollessaan paikassa, joka ei ollut työmaa. Kulmassa rouva Beatriina pysähtyi ja katsoi häntä. Miksi teitte kaiken tämän? Hän mietti hetken. Se ei ollut kysymys, johon oli valmis vastaus. Koska rouva remontoi taloa, joka oli tarkoitus myydä teidän tietämättänne, hän sanoi. Se ei vaikuttanut oikealta. Hän jäi katsomaan häntä hetkeksi, kääntyi ja jatkoi kävelyä. Juodaan kahvit ennen kuin palaamme, hän sanoi. Tässä edessä on leipomo, jossa on hyviä Karjalan piirakoita. Aatu seurasi, ja ensimmäistä kertaa viikkoihin he puhuivat kevyistä asioista, säästä, piirakoista, pihasta, joka piti vielä maalata. Mutta samana iltana kaukana sieltä Klaus soitti veljelleen, ja se, mitä hän sanoi puhelussa, oli ongelman alku, jonka saapumisesta Aatu ei vielä tiennyt. Toinen poika oli nimeltään Rafael, asui Helsingissä, työskenteli logistiikkayrityksessä, hänellä oli 2 pientä lasta ja elämä, joka pyöri aikataulujen ja maksettavien laskujen ympärillä. Hän ei ollut läsnä oleva mies, sen hän tiesi itsekin. Soitot äidille olivat harvassa, käynnit vielä harvinaisempia. Kyse ei ollut pahuudesta, se oli sitä etäisyyttä, joka hiipii hitaasti, kun elämä kiristyy ja me siirrämme sivuun asioita, jotka näyttävät voivan odottaa. Kun Klaus soitti, Rafael oli syömässä illallista. Hän kuunteli veljen puhuvan lähes 10 minuuttia keskeyttämättä. Versio, joka tuli puhelimen kautta, oli huolestuneesta pojasta, joka oli kiintynyt muukalaiseen, joka oli aiheuttanut sekaannusta perheessä, että äiti oli vaikuttajien alaisena ja tarvitsi tukea. Rafael lopetti puhelun, jäi tuijottamaan lautasta hetkeksi ja soitti suoraan äidilleen. Rouva Beatriina vastasi, kertoi kaiken omalla tavallaan, ilman draamaa, syytöksiä, samalla objektiivisuudella, jolla oli kirjoittanut kaiken muistikirjaan. Rafael kuunteli. Kun hän lopetti, hän oli hiljaa muutaman sekunnin. Äiti, oletko varma siitä, mitä sanot? Minulla on asiakirja kirjoitettuna tässä edessäni, hän vastasi. Toinen hiljaisuus. Tulen sinne viikonloppuna, hän sanoi. Kun Aatu saapui seuraavana lauantaina ja näki tuntemattoman auton talon edessä, vatsaa kouristi, hän koputti porttiin tuttuun rytmiin. Rouva Beatriina avasi hymyillen, mutta hänen hartioissaan oli erilainen jännitys, sellainen ryhti, jolla pidetään kiinni paljosta kerralla. Olohuoneessa Rafael istui nojatuolissa, joka oli ollut isän. Hän nousi, kun Aatu astui sisään, ojensi kätensä varmasti ja katsoi silmiin kääntämättä katsettaan. Rafael sanoi esittäytyen, hänen poikansa, Aatu vastasi, raksatyömies. Molemmat mittailivat toisiaan sekunnin. Se ei ollut vihamielisyyttä, se oli arviointia. Rafael oli saapunut tietämättä oikein, mitä tulisi löytämään. Ja mitä hän oli löytänyt, oli yksinkertainen mies, työvaatteissa ja työkalupakki olalla, joka ei kääntänyt katsettaan, eikä yrittänyt selittää mitään ennen kuin kysyttiin, voitko näyttää mitä kuulit? Rafael kysyi. Aatu istui, kertoi. Tällä kertaa rouva Beatriina vierellään, joka avasi muistikirjan oikealta sivulta ja vahvisti jokaisen kohdan Aatun puhuessa. Rafael kuunteli keskeyttämättä, otsa kurtussa ja kyynärpäät polvilla, asennossa, jossa prosessoidaan jotain, mitä ei haluaisi prosessoida. Kun hän lopetti, Rafael oli hiljaa pitkän aikaa, sitten hän katsoi äitiään. Miksi et soittanut minulle aiemmin?
Koska en tiennyt, uskoisitko, hän sanoi yksinkertaisesti. Lause jäi ilmaan. Rafael ei vastannut, mutta jokin hänen kasvoillaan muuttui. Ei syyllisyys varsinaisesti, mutta se paino, joka tunnustaa antaneensa äidille syyn ajatella niin. Hän pyysi nähdä muistikirjaa, luki kaiken tarkasti, käänsi sivuja hitaasti, jäi seisomaan pidemmäksi aikaa kohtaan, johon rouva oli kirjannut yksityiskohdat asiakirjasta. Hän sulki, palautti. En tiennyt tästä mitään, hän sanoi. Se ei ollut puolustus, se oli toteamus. Tiedän, rouva Beatriina vastasi. Rafael vietti päivän siellä, söi lounaan äidin kanssa, käveli talossa, katsoi remonttia, jota Aatu oli tekemässä sillä huomiolla, millä yrittää ymmärtää ihmistä työn kautta, jonka hän jättää jälkeensä. Iltapäivällä, kun Aatu oli takapihalla sekoittamassa laastia, Rafael ilmestyi takaovelle 2 mehulasin kanssa. Hän tarjosi toista. Aatu otti. He seisoivat takapihalla hetken puhumatta. Sitten Rafael sanoi, olisit voinut lähteä pois etkä sekaantua tähän kaikkeen. Olisit voinut. Aatu nyökkäsi. Miksi et mennyt? Aatu otti kulauksen, katsoi takapihan nurkassa taiteltua pressua, materiaaleja, joita rouva Beatriina oli kerännyt 2 vuotta eläkkeellään. Koska hän käytti vuosia keräten rahaa remontoidakseen talon, joka oli tarkoitus viedä häneltä kysymättä, hän sanoi, tuo ei ole asia, jota voi ignorata. Rafael jäi tuijottamaan pressua myös. Sitten hän kääntyi Aatun puoleen ilmeellä, jossa kiitollisuus ja häpeä sekoittuivat suhteessa, jota oli vaikea erottaa. Olen etääntynyt liikaa, hän sanoi, enemmän itselleen kuin Aatulle. On, Aatu vastasi ilman tuomitsemista ja palasi laastin ääreen. Tuona iltapäivänä ennen lähtöään Rafael istui taas äidin kanssa. Hän sanoi soittavansa Klausille. Hän sanoi, että oli raja, jonka veli oli ylittänyt, ja että se piti sanoa selvin sanoin. Rouva Beatriina kuunteli, nyökkäsi ja pyysi sitten, ettei hän olisi liian kova. Hän on sinun veljesi, hän sanoi. Rafael katsoi häntä hetkeksi. Suojeletko sinä yhä häntä? Olen äiti, hän vastasi. Se on eri asia. Hän lähti asianajajan numero kännykässään ja lupauksella palata seuraavassa kuussa. Tällä kertaa lupauksella tuntui olevan erilainen paino. Mutta kun Rafael lähti toisella puolella kaupunkia Klaus sai veljeltään soiton, ja toisin kuin Rafael odotti, hän ei perääntynyt. Hän sanoi Rafaelin tulleen huijatuksi raksatyömiehen toimesta, että äitiä manipuloitiin, että oli olemassa laillinen tapa ratkaista asia ja että hän oli jo ryhtynyt toimenpiteisiin. Aatu sai tietää tästä seuraavalla viikolla, kun rouva Beatriina soitti hänelle keskiviikkoiltana jotain, mitä hän teki harvoin. Ääni oli varma, mutta siellä oli kiirettä. Aatu, Klaus lähetti kirjeen. Minun täytyy näyttää se. Aatu saapui keskiviikkoiltana töiden jälkeen, yhä työmaan pölyvaatteissaan. Rouva Beatriina odotti häntä istuen pöydän ääressä, avattu kirjekuori edessään. Kahvia ei ollut keitetty. Se pieni yksityiskohta sanoi enemmän kuin mikään sana. Hän istui, otti kirjeen. Se oli 2 sivun asiakirja, lakitoimiston kirjoittama. Teksti sanoi muodollisella ja varovaisella kielellä, että Klaus, poikana ja perillisenä, ilmaisi huolensa äidin mielenterveydestä ja päätöksentekokyvystä, viitaten todisteena siihen, että hän oli solminut riippuvuussuhteen 3. osapuoleen ilman sukulaissuhdetta, joka oli alkanut vaikuttaa hänen varallisuutta koskeviin päätöksiinsä. Asiakirja vihjasi peitellysti, mutta luettavasti, että siviilioikeudellinen arviointi saattaisi olla tarpeen perheen etujen suojelemiseksi. Aatu luki 2, taittoi kirjeen, laittoi kuoreen, palautti pöydälle. Rouva Beatriina katsoi häntä. Mitä tämä tarkoittaa? Hän kysyi sillä objektiivisuudella, jolla haluaa todellisen vastauksen. Ei se siloteltu versio, vaan mitä se tarkoittaa, Aatu sanoi. Hän yrittää kyseenalaistaa kykynne tehdä päätöksiä. Jos hän onnistuu, hän saa kontrollin siitä, mitä voit tai et voi tehdä talolle. Hän vaikeni, sitten sanoi, hän kutsuu minua hulluksi. Rivien välissä, kyllä. Toinen, pidempi hiljaisuus. Hän katsoi ikkunasta, pimeään pihaan, paikkaan, jossa pressu oli ollut 2 vuotta ennen remonttia. Olen 72-vuotias, hän sanoi rauhallisesti, jonka alla oli vihan säie. Kasvatin 2 lasta. Hallinnoin tätä taloa yksin 9 vuotta. Ostin rakennustarvikkeita vähitellen eläkkeelläni ja tein kaiken tämän järkipäässäni, ja nyt oma poikani laittaa tämän allekirjoitetulle paperille. Aatu ei vastannut. Ei ollut vastausta, joka olisi riittänyt siihen. Soita Rafaelille, hän sanoi hetken päästä,
ja vie tämä asianajajalle huomenaamuna. Hän nyökkäsi, otti puhelimen. Rafael vastasi ensimmäisellä soitolla. Kun hän kuuli mitä oli tullut, toisella puolella ollut hiljaisuus oli erilainen kuin aiemmat, lyhyempi, jännittyneempi. Hän sanoi hoitavansa asian. Hän sanoi Klausin menneen liian pitkälle. Hän sanoi olevansa siellä perjantaina. Asianajaja Sandra otti heidät vastaan seuraavana aamuna, luki kirjeen tarkasti, teki muistiinpanoja ja katsoi sitten rouva Beatriinaa suoraan. Voitteko hyvin? Nukutteko, syöttekö, teettekö jokapäiväiset päätöksenne ilman vaikeuksia? Teen, hän vastasi varmana. Sitten tämä. Asianajaja koputti kevyesti sormellaan kirjettä. Tällä ei ole perusteita. Voitte vastata virallisesti tehden selväksi, että olette täysin kykenevä päättämään asioistanne ja vahvistaa kiinteistön omistusoikeuden. Lisäksi suosittelen, että rekisteröitte notaarilla tahdonilmaisun kiinteistöstä. Se on yksinkertaista, halpaa ja luo virallisen rekisterin, että olette järjissänne ja tietoinen valinnoistanne. Milloin voin tehdä sen? Rouva Beatriina kysyi. Tänä iltapäivänä, jos haluatte. He tekivät sen samana iltapäivänä, lähtivät notaarilta autentikoidun kopion kanssa, ja rouva Beatriina laittoi sen muistikirjaan sivujen väliin, missä oli merkinnät asiakirjasta ja asianajajan numero. Perjantaina Rafael saapui, istui äidin kanssa, luki kaiken, oli hiljaa pitkän aikaa, sitten soitti Klausille tämän äidin edessä, ja ensimmäistä kertaa veljeksillä oli keskustelu, jota he olivat välttäneet viikkoja. Aatu oli pihalla maalaamassa muuria. Hän kuuli pätkiä, jotka kantautuivat avoimesta ikkunasta. Rafaelin ääni tavallista korkeampana. Hiljaisuus, missä veljen vastaus olisi pitänyt olla, sävy, joka laski keskustelun loppuessa. Se ei ollut sovinto, se oli raja, jota piirrettiin. Kun Rafael tuli pihalle, hän näytti vanhemmalta kuin saapuessaan. Hän sanoi yrittävänsä suojella perhettä. Rafael sanoi ilman ironiaa, vain väsyneenä. Tiedän, että hän uskoo niin, Aatu vastasi maalaamista lopettamatta. Luuletko, että hän todella uskoo? Aatu mietti hetken. Luulen, että on helpompaa uskoa suojelevansa kuin myöntää ottavansa etua. Meillä on suuri kyky vakuuttaa itsemme versiosta, joka sattuu vähiten. Rafael jäi tuijottamaan vastamaalattua muuria. Entä nyt? Nyt talo on rekisteröity hänen nimelleen notaarin ilmoituksella. Hän voi yrittää mitä haluaa, mutta helppoa laillista tietä ei enää ole. Aatu kastoi telan kaukaloon. Loppu on teidän perheestänne kiinni. Rafael nyökkäsi, jäi vielä hetkeksi pihalle puhumatta, sitten palasi sisälle. Klaus ei ilmestynyt sinä viikonloppuna, eikä seuraavana. Kirje oli ollut rohkein liike, joka hänellä oli, ja kun se kohtasi järjestäytynyttä vastarintaa, hän perääntyi, ei anteeksi pyynnöllä, vain hiljaisuudella. Sellaista hiljaisuutta, joka ei ole rauhaa, se on poissaoloa. Rouva Beatriina jatkoi viikkoa muistikirja auki pöydällä, kirjoittaen ylös jokaisen askeleen siitä prosessista, kuten oli kirjoittanut jokaisen tiilen remontista. Viimeiselle käytetylle sivulle hän oli kirjoittanut notaarilla käynnin päivämäärän ja sen alle lyhyen lauseen. Talo on yhä minun. Aatu näki sen, kun hän näytti sitä eräänä aurinkoisena iltapäivänä, pihan ollessa viimein maalattu ja katon ilman pisaraakaan kosteutta. Hän luki, palautti muistikirjan, joi kahvin, jonka rouva oli valmistanut. Remontti oli lähes lopussa. Puuttui julkisivun viimeistely, ulkomaalaus ja yksi viimeinen kerros käytävälle. 2 lauantaita lisää, ehkä 3. Ja sitten, tavallisena maanantaina, Aatun kännykkä soi numerosta, jota hän ei tunnistanut. Toisella puolella ääni, jota hän ei ollut koskaan kuullut, sanoi hänen nimensä, kuin tietäen jo paljon siitä, kuka soittaa. Ja se, mitä mies puhelimessa ehdotti, muutti kaiken, mitä Aatu oli suunnitellut tuleville kuukausille. Mies puhelimessa oli Nelson Faria, keskikokoisen rakennusliikkeen omistaja naapurikaupungissa, aloittanut raksatyömiehenä 18-vuotiaana, eikä ollut unohtanut sitä. Hän sai tietää Aatun tarinasta teitä pitkin, joita rehelliset tarinat yleensä kulkevat. Joku kertoi jollekin, joka kertoi toiselle. Pienessä kaupungissa mies, joka viettää viikonloput remontoiden lesken taloa ottamatta mitään, ja vielä kohtaa pojan suojellakseen tätä, ei jää huomaamatta pitkäksi aikaa. Nelson oli suora. Hän sanoi, että hänellä oli tiimi ja tarvitsi jonkun johtamaan sitä. Työsuhde, kiinteä palkka, terveydenhuolto ja mahdollisuus kasvaa yrityksen sisällä. Hän kysyi, oliko Aatulla kiinnostusta keskustella. Aatu oli hiljaa muutaman sekunnin.
Milloin haluaisitte tavata, hän kysyi. He tapasivat arki-iltapäivänä yksinkertaisessa kahvilassa kaupunkien välissä. Nelson oli vähäpuheinen ja tarkkaavainen mies, sellainen, joka katsoo raksatyömiehen käsiä ennen kuin katsoo ansioluetteloa. Hän teki suoria kysymyksiä kokemuksesta, siitä miten Aatu käsitteli tiimiä, mitä hän luuli puuttuvan työmaista, joilla oli työskennellyt. Aatu vastasi samalla yksinkertaisuudella kuin millä työskenteli, kaunistelematta, vähentämättä. Kahvin lopussa Nelson ojensi kätensä. Milloin voit aloittaa? Tarvitsen viikon, Aatu vastasi. Minulla on viimeistely tehtävänä. Nelson nyökkäsi, kuin se olisi ollut juuri se vastaus, jonka hän odotti kuulevansa. Palatessaan Klausin työmaalle, Aatu irtisanoutui seuraavana aamuna. Klaus kuunteli. Ei kysynyt syytä, ei tehnyt vastatarjousta, sanoi vain, että tarvitsi irtisanomisajan noudattamisen. Aatu sanoi noudattavansa. Tago, työnjohtaja, joka oli nauranut hallissa kuukausia aiemmin, sai tietää lounaalla eikä sanonut mitään. Oli jonkinlaista hiljaista vaivaantuneisuutta niissä, jotka nauravat jollekin ja näkevät sitten tämän lähtevän pää pystyssä. Viimeisinä päivinä työmaalla Aatu työskenteli kuten aina, oikealla rytmillä, ilman hukkaa, pitämättä meteliä. Viimeisenä päivänä hän otti työkalupakkinsa, sanoi hyvästit niille, jotka olivat lähellä, ja lähti. Kukaan ei juossut perään. Seuraavana lauantaina hän meni Akasiakadulle, viimeisen kerran tuon remontin raksatyömiehenä. Julkisivu oli saanut uuden maalipinnan edellisellä viikolla, vaaleankeltainen, väri jonka rouva Beatriina oli valinnut, koska oli halunnut sitä siitä asti kun aviomies oli elossa, eikä ollut koskaan ollut rahaa ostaa sitä. Jalkakäytävältä, aamuauringon paistaessa suoraan, talo näytti toiselta, ei siksi etteikö se olisi ollut uusi. Se oli vuosikymmeniä vanha talo, historia kaiverrettuna jokaiseen yksityiskohtaan, mutta se seisoi pystyssä. Kokonaisena, seinät kuivina ja katto paikoillaan, ja kouru, joka oli lähes pudottanut iäkkään rouvan muovijakkaralta, nyt kiinnitettynä uudella kannakkeella ja silikonilla saumoissa. Aatu jäi seisomaan jalkakäytävälle, katsellen pidempään kuin oli tarpeen. Rouva Beatriina avasi portin ennen kuin hän koputti. Hänellä oli muistikirja kädessä, kuten aina. Hän sanoi tehneensä rahkapiirakkaa, koska oli lauantai, ja lauantaina kuului olla piirakkaa. Hän meni sisään, pesi kädet keittiön altaalla, istui tutulle tuolille. Hän tarjoili kahvin, leikkasi piirakan, istui pöydän toiselle puolelle. Hetken molemmat olivat hiljaa, kuten niinä monina lauantaina aiemmin. Oletko lähdössä, hän sanoi. Se ei ollut kysymys. Ensi viikolla aloitan uudessa työssä, hän vahvisti, mutta viimeistely tuli hyväksi, ei pitäisi tulla ongelmia. Hän nyökkäsi, avasi muistikirjan viimeiseltä kirjoitetulta sivulta, käänsi häntä kohti nähdäkseen. Siellä, pikkutarkalla käsialallaan, hän oli kirjoittanut muutamia rivejä, hänen nimensä, päivämäärän, jolloin hän oli ilmestynyt ovelle ensimmäistä kertaa, remontin vaiheet, jokaisen päivämäärän kanssa. Ja lopussa yksinkertainen lause, Arnaldo olisi pitänyt tästä miehestä. Aatu luki, jäi tuijottamaan tuota riviä sekunnin pidempään. Palautti muistikirjan sanomatta mitään, otti kupin kahvia, se oli sellaista asiaa, joka ei tarvinnut vastausta. Samassa kuussa Klaus yritti palauttaa yhteyden äitiinsä, soitti kahdesti. Hän vastasi molempiin, kuunteli mitä sanottavaa pojalla oli, ja vastasi samalla rauhallisella varmuudella, jota oli käyttänyt käskiessään tämän pois keittiöstä. Ei ollut näkyvää kaunaa. Oli vain raja, jonka hän oli päättänyt minne se menee, ja hän oli sen ulkopuolella. Sopimus, jonka Klaus oli tehnyt rakennuttajan kanssa, kaatui ilman äidin allekirjoitusta, ilman asiakirjaa, jota ei allekirjoitettu, ilman mitään oikeudellista tukea. Kaupalla ei ollut perusteita pysyä pystyssä. Ennakkomaksu, jonka hän oli saanut, piti palauttaa. Se ei ollut konkurssi, mutta se oli suolainen lasku, joka maksettiin hiljaa kaukana, tavalla jolla maksetaan valintojen seuraukset, joita olisimme mieluummin jättäneet tekemättä. Rafael soitti joka viikko. Eräässä puhelussa hän lupasi vierailun seuraavalle kuulle, ja tällä kertaa lupauksella oli päivämäärä. Rouva Beatriina sanoi tekevänsä piirakkaa. Hän nauroi ja sanoi, ettei tarvitse. Hän sanoi tekevänsä kuitenkin. Talo pysyi hänen. Pihalle palasivat tuolit päivän päätteeksi, kuten Arnaldon aikoina. Muistikirja sai uusia sivuja, reseptejä, vierailupäivämääriä, nimen Rafaelin nuorimmasta lapsenlapsesta, joka oli syntynyt vähän aikaa sitten. Elämä jatkui sen ihmisen yksinkertaisella arvokkuudella,
joka taisteli omastaan ja piti sen. Aatun ensimmäisenä päivänä uudessa yrityksessä Nelson esitteli hänet tiimille työmaalla, erikokoisia miehiä, työkaluja maassa, rakennetta puolitiessä. Aatu katsoi kaikkea ammattilaisen silmällä. Sitä ei opi sammuttamaan. Hän tervehti jokaista nimeltä, kysyi mikä oli työn alla, kuunteli vastaukset tarkasti, otti työkalut ja meni tekemään töitä mukana. Joskus elämä ei muutu suurella eleellä, se muuttaa nielaisumiehen, joka astuu portista vaistonvaraisesti eräänä iltapäivänä, pitää kiinni jakkarasta ennen kuin se kaatuu ja päättää viikkoja myöhemmin, että on asioita, joita emme teeskentele olevamme näkemättä. Ja se lopulta riitti molemmille. On ihmisiä, jotka mittaavat arvon sillä, mitä voivat saada, ja ihmisiä, jotka mittaavat sillä, mitä eivät voi jättää huomiotta. Hänellä ei ollut mitään velvollisuutta, vain luonne, ja joskus se estää vääryyttä tapahtumasta. Aina se, kenen pitäisi suojella, ei suojele, mutta joku näkee, nyt kerro minulle, olisitko tehnyt samoin vai pysynyt hiljaa? Jos tämä tarina kosketti sinua, jätä tykkäys ja kommentoi tänne, mitä sinä tekisit.